älkääkä kiukutelko muijalle. Ja muistakaa, että jääkiekko ei kannata ottaa liian vakavasti, tosin sillä tavalla se on paljon hauskempaa. Kiitos ja anteeksi. Kuohui jääkiekkopiireissä tai ei, parhaat paikat pysyvät rauhallisesti paikoillaan myös Jyväskylässä. Tuolloin niillä istuvat Teemu Vaaramäki ja Mikael Wallin. Onnea heille! Pitää pelin liikkeessä. Euromaster. Pelimiehet pukee. Dressman. Hockey Night. Suomalaista elämää. Langalla. HBO:n laatujännäri huumerikollisuutta vastaan taistelevista poliiseista. SubTV:ssä joka lauantai kello 9. Raivaa itsellesi tilaa. Ja olet voittamaton. NHL 2005. EA Sports. It's in the game. Siinä on villitoffeen ja suklaan maku. Tervetuloa ravintoketjun huipulle. Lion, uusi villimuro Nestleltä. Uusi Nivea Deo Aqua Cool for Men. Viilentää, virkistää ihoa ärsyttämättä koko päivän. Nivea Deo Aqua Cool for Men. Tähtää, näppää ja lähetä. Multimediaviestit viikonloppuisin nyt 0€. Spice Ice loihti jännittävän velhoannoksen. Tule ja kurkista hattuun. Salaisuus löytyy sieltä. Spice Ice. Unelmiesi jäätelöbaari. Britti ykkönen. Natasha Bedingfield. Menestysalbumi. Nyt kaupoissa. Saunalahti tarjoaa nyt kovan paketin puhetta. Paketti liittymällä puhut 300 minuuttia kuukaudessa uskomattoman edullisesti. Tilaa heti numerosta 03 03 9400.